nauhoitus päälle. Ja kun me myöhemmin jaetaan tästä tallenne, niin siihen sitten ei tule mukaan tuota chattia eikä osallistujien kuvia, vaan ainoastaan nämä luento-osuudet. Ja me ollaan siis Kuvata-hankkeen webinaarissa ja tämä on Euroopan unionin osarahoittama hanke ja meidän partnerit on Lapin yliopisto, Tampereen ammattikorkeakoulu ja Globe Art Point. Ja meidän rahoituksen tavoitteena on vastata kuvataiteilijoiden työllisyystilanteeseen ja osaamiseen. Eli webinaarisarja, joka jatkuu vielä hyvin pitkään, on sitten antaa erilaisia taitoja kuvataiteilijoille pärjätä tässä nykypäivän työelämässä. Ja me tullaan jatkossakin kertomaan meidän webinaarissa tuolta meidän Kuvata-hankkeen verkkosivulla. Sinne tulee nämä tallenteet, eli videotallenteet tulee jälkeenpäin, niihin lisätään tekstityksiä. Ja myös LinkedInissä ja joillakin Instagram-tileillä kerrotaan näistä tulevista webinaareista. Tänään tervetuloa meidän webinaariin. Meidän asiantuntijapuheenvuoro pitäjä on Terese Kyhl ja hän on Tyynelä-gallerian tuottaja, kuraattori, valmentaja ja manageri. Hän valmentaa ammattitaiteilijoita luovan alan ansaintamallien, yhteistyökumppanuuksien ja yrittäjävalmennuksien kehittämisessä. Teresellä on blogi Taide ja raha ja hän tekee siinä rohkeita avauksia, jakaa hiljaista tietoa ja antaa vinkkejä taiteilijoiden ansainnan vahvistamiseksi. Ja hänen intohimona on saada taiteilijat menestymään taloudellisesti tällä taiteellisella työllä. Teresen puheenvuoron jälkeen meillä on luvassa työpajan tehtävänanto, eli tässä webinaarissa myös työskennellään pienryhmissä. Ja sen jälkeen tutustutaan muiden tehtäviin, pidetään pieni tauko ja sen jälkeen vielä katsotaan yhdessä niitä tehtyjä ryhmätöitä ja keskustellaan niiden pohjalta. Ja lopuksi vielä kurkistetaan, että mitä muita webinaareja on seuraavaksi luvassa. Me kerätään tässä hankkeessa teidän osallistujien osallistujatietoa ja ne annetaan tänne Eura-palveluun verkkosivustoon tunnistautumalla pankkitunnuksilla. Ja näin toimitaan kaikissa EU-rahoitteisissa hankkeissa, joiden osallistujina on henkilöitä. Eli meillä on EU-hankkeissa uusi ohjelmakausi ja tämä ohjelmatapa koskettaa kaikkia hankkeita, jotka EU-tukea saa. Ja me ollaan sähköpostitse annettu niitä ohjeita ja jos te olette aikaisemmin kirjautunut muun muassa tähän webinaariin, joka on tänään pidetty tai joka on ollut Pooriksen webinaari, niin siellä on ollut Tampereen ammattikorkeakoulun hankekoodi ja tämä webinaari tänään on ensimmäinen Lapin yliopiston koodilla. Eli me tarvitaan osallistujia näihin kaikkiin osatoteutuksiin, eli tämä hanke jakautuu webinaareihin, joista osan järjestäjiä on Tampereen ammattikorkeakoulu, osan Lapin yliopisto ja osan CAP. Ja siksi me aina lähetetään muistutus, että kirjautukaa tänne. Ja tämä on meille tärkeää, jotta me saadaan sitten ne osallistujat ja jatkossakin tämmöisiä taidealahankkeita rahoitetaan. Tänne kirjaudutaan pankkitunnuksella, tallennetaan osallistumistiedot, hyväksytään ehdot ja syötetään aloitustiedot. Ja jos osallistuu sitten tulevaisuudessa moniin tuleviin webinaareihin, niin tämä koskee tätä hankkeen alkuvaihetta. Eli kun on kertaalleen kirjautunut TAMKin, Lapin ja CAPin osallistujaksi, niin sen jälkeen ei tarvitse enää aloittaa, vaan aloituslomake riittää tämä. Ja omasta tilanteesta hankkeen aloitushetkellä kysytään tietoja. Ja näin tämä kirjautuminen hankkeen osallistujaksi toteutuu. Ja lämpimästi tervetuloa tähän webinaariin ja seuraavaksi mä annan puheenvuoron Tereselle. Kiitoksia. Kiitoksia tästä kutsusta tähän webinaariin. Pikkasen jännittää, mutta sehän kuuluu aina asiaan. Mutta onpa mahtavaa, että meillä on näin iso porukka täällä kuuntelemassa yhdestä mun lempiaiheesta, nimittäin verkostoitumisesta. Ja sehän on
meille kuvataiteelle erinomaisen tärkeä asia, ja kohta mä kerron miksi. Ihan ensimmäisen mä jaan tämän mun esityksen, jonka mä oon valmistellut teille. Pieni hetki. No niin, näkyykö kaikille? Siellä voisi joku huikkostaa vähän, koska nyt Kyllä näkyy. Hyvin näkyy. Ihan ensimmäisenä kiitos tästä esittelystä vielä, mutta täydennän vielä sitä sillä tavoin. Eli nimeni on Terese Kyl ja identifioidun vahvasti luovaksi tuottajaksi ja taiteilijoita valmentavaksi manageriksi, eli niin kuin koen itseni välittäjäksi, jonka tärkeimpänä tehtävänä on taiteilijan työn tulouttaminen. Ja tämä verkostoituminen on yksi tapa luoda ansaintaa kuvataidealalle. Ja mennään eteenpäin tässä esityksessä. Mulla on vartti aikaa, niin pidetään hyvä tahti päällä. No niin, ihan ensimmäisenä mä kerron teille, mitä minun mielestäni verkostoituminen on ja mitä hyötyjä siitä on. Eli mä haluan nähdä verkostoitumisen en vain alan sisäisenä yhteistyön luomisena, vaan myös eri alojen välisenä yhteistyönä. Eli tämmöinen monialaisuus ja moniammatillisuus on semmoinen tärkeä asia, jolla me voidaan hyödyntää ja jakaa yhteisiä resursseja, olisi sitten rahoitusta tai materiaalia, tiloja, kontakteja. Ja mä oon toiminut noin 5 vuotta kuvataidealalla. Sitä ennen mä olin pankki- ja finanssialalla ekonomikoulutukseltani, joten kun mä tulen niin kuvataidealan ulkopuolelta, niin mä näen aika selkeästi niin ne mahdollisuudet, mitä siinä monialaisessa yhteistyössä on. Ja verkostomaisella työskentelyllä me voidaan jakaa semmoista tietoa, jota muuten meillä ei olisi saatavilla, esimerkiksi koulutuksen tai oman alan sisällä. Ja sitä kautta me voidaan myös saada uusia työmahdollisuuksia ja myöskin kehittymismahdollisuuksia. Ja me voidaan yhdessä oppia. Ja mä tulen tämän esityksen loppupuolella kertomaan muutamia esimerkkejä siitä, miten Tyynellä Gallery on toiminut tämmöisessä moniammatillisessa yhteistyössä, jossa ollaan niin kuin hyödynnetty sitä osaamista eri alalta tulleiden ammattilaisten kanssa. Ja miten mä näen kuvataiteilijan verkoston? No ensinnäkin se ei ole vain ne luovan alan taiteilijat, välittäjät, rahoittajat, vaikka nekin on tärkeää saada siihen omaan verkostoon. Mutta mä haluaisin nähdä sen niin kuin laajempana kokonaisuutena, jossa me verkostoidutaan myös yritysmaailman, kuntapuolen ja kolmannen sektorin toimijoiden kanssa, eli järjestö- ja yhdistyspuoli. Mennään eteenpäin. Tuossa mainitsin aikaisemmin, että verkostoissa välittyy työ, mutta siellä välittyy myös hiljainen tieto. Ja hiljainen tieto on sellainen, jota mä ainakin oman työni kautta haluan jakaa niin, että se ei enää olisi hiljaista tietoa, vaan se olisi laajemman yleisön saatavilla. Ja verkostoissa tämmöinen tieto leviää. Ja muutenkin tämmöinen verkostotyöskentely, niin sehän on semmoista toisen auttamista ja töiden vinkkaamista, joka on semmoinen positiivinen asia, miten me voidaan hyödyntää verkostoja. Ja omassa verkostossani mulla on semmoinen taiteilijoiden ja yrittäjien yhteinen verkosto, jossa työtä ja ansaintamahdollisuuksia vinkataan ja pyydetään toinen toistamme yhteistyöhön. Se on semmoinen kulttuuri, mitä mä haluaisin kannustaa itse kullekin kuvataiteilijalle ottamaan haltuun. Ja mitä muita hyötyjä verkostoitumisessa on, niin siinä on ihan tämmöisiä konkreettisia varainhankintaan liittyviä hyötyjä. Eli kun me tehdään yhteistyötä esimerkiksi yritysten kanssa, me voidaan saada aivan uusia mahdollisuuksia
projektien rahoittamiseen, niiden mahdollistamiseen, esimerkiksi saamalla erilaisia tiloja käyttöön, erilaisia ammattilaisia käyttöön projekteihin. Ja sitten myöskin me laajennetaan sitä kautta myös meidän asiakaskuntaa ja meidän palveluiden ja tuotteiden tilaajakuntaa. Eli nämä on äärettömän hyödyllisiä tämmöiset verkostot. Mutta usein kysytään, että no miten kuvataiteilija voi tehdä yritysten kanssa yhteistyötä, kun se tuntuu joskus aika vieraalta ja ollaan aika eri maailmoissa. No, tähän vinkkinä sanoisin sen, että ehkä kaikkien yritysten kanssa ei voikaan lähteä yhteistyötä, vaan kaikki se yhteistyö perustuu semmoiseen yhteiseen arvopohjaan. Eli taiteilijan pitää niin kuin, löytää sellaiset yritykset, jotka jakaa hänen kanssaan tai taiteilijayhdistyksen kanssa samat arvot ja tavoitteet. Vain sillä tavoin voidaan tehdä yhteistyötä. Ja sitten yksi tämmöinen tärkeä termi on kulttuurinen vastuu, eli ne yritykset, jotka on sisältänyt siihen omaan strategiaansa tämän kulttuurisen vastuun, se siis verrantuu tämmöiseen yhteiskunnalliseen vastuun ja sosiaalisen vastuuseen, niin tämmöiset yritykset, niin ne on sellaista hedelmällistä maaperää lähteä rakentamaan yhteistyötä kuvataiteilijoiden ja taiteilijoiden kanssa. No, mennään sitten ihan konkretiaan, eli miten luoda oma verkosto. Kun mä 5 vuotta sitten aloitin kuvataidealalla, mulla ei vielä ollut verkostoa, joten mun on pitänyt lähteä rakentamaan se ihan nollasta. Ja kaikkein paras tapa luoda taiteilijoiden ja muiden yhteistyökumppaneiden välinen verkosto on yhteistyöprojektit. Eli kaikki ne projektit, mitä mä oon tehnyt, niin ne on ollut enemmän tai vähemmän yhteistyöprojekteja. Mä oon kutsunut mukaan erilaisia toimijoita, erilaisia taiteilijoita. Mä tykkään yleensä tehdä Tyynellä Galleryssä monitaiteisia projekteja, jos se tuo eri taustoista olevia taiteilijoita yhteen. Ja sitten yhteistyökumppanuuksien kautta, eli oli se sitten taidenäyttely tai joku yhteisötaideprojekti tai kulttuurisen nuorisotyön projekti, niin niissä ne yhteistyökumppanuudet on keskeisessä roolissa. Eli kutsumalla eri tahoja yhteistyöhön, se vaatii rohkeutta, se vaatii aloitekykyä, mutta usein tämmöisiin ehdotuksiin suhtaudutaan positiivisesti ja silloin voidaan lähteä rakentamaan tämmöisiä kumppanuuksia. Tietenkin sitten osallistumassa tämmöisiin webinaareihin niin voi laajentaa sitä omaa verkostoa. Sosiaalinen media erittäin tärkeä tapa, mutta se ei riitä, että sä seuraat jotain ihmistä tai yritystä, vaan sun pitää luoda myös se henkilökohtainen kontakti näihin tahoihin. Ja yksi tärkeä hyvä vinkki on nuo verkostoitumistapahtumat. Esimerkiksi tässä esimerkkinä pari viikkoa sitten mä olin mukana Uudenmaan kulttuurimarkkinoilla, jos mä pääsin verkostoitumaan kuntien kulttuuripalveluista päättävien tahojen kanssa, eli siellä on ne kulttuurituotteet paikalla. Se oli ihan loistava tapa saada kasvot ja vaihtaa yhteystietoja. Sitten myöskin, jos tuntuu vaikeaa luoda uusia verkostoja, niin voi liittyä myös olemassa oleviin verkostoihin. Esimerkiksi viime keväänä liityin kulttuurisen nuorisotyön verkostokahveille, ja sieltä kautta mä sain uusia kontakteja, ja sitä kautta mä sain kuulla muun muassa yhdestä rahoituksesta, joka me lopulta saatiin. Eli kannattaa olla itse aktiivinen ja hakeutua erilaisiin verkostoihin. Ja tässä korostan vielä sen suoran kontaktoinnin merkitystä, eli ihminen ihmiselle. Se on kaikkein tehokkain tapa verkostoitua sen sijaan, että lähettää vaan jonkun yhteydenottopyynnön somessa. Ja sitten kun sulla on niitä kollegoita ja yhteistyökumppaneita, niin parhaimmillaan heidänkin verkostot on sun käytössä, eli kysymällä neuvoa ja vinkkaamalla toiselle me voidaan laajentaa sitä omaakin verkostoa. Sitten tässä on seuraavaksi kuva, hyvin pelkistetty kuva siitä, miltä Tyynellä Galleryn verkosto näyttää.
Tyynellä Galleria pyörittävän Culturally Productions ry:n toimintaperiaate on se, että me halutaan lisätä taiteilijoiden ansaintamahdollisuuksia Suomessa. Toisaalta me halutaan tukea lapsia ja nuoria kulttuurisen nuorisotyön avulla, joten ne on meidän tärkeitä kohderyhmiä ja verkostoitumisalueita. Ja sitä kautta myös luova ala. Mutta sitten meillä on myös tämmöisiä muitakin kontakteja, yhteistyökumppanuuksia, muun muassa kunnat on tosi tärkeä, Lohjan kaupunki, siellä muun muassa kulttuuripalvelut, matkailupalvelut ja sitten Lohjan kaupungin nuorisotyö on meidän tärkeimpiä yhteistyökumppaneita, rahoittajia ja niin edespäin. Sitten otetaan sieltä, totta kai rahoittajat on tärkeä ja tässä ei vain julkinen raha, vaan myöskin voidaan puhua, että myös yritysrahoitus on yksi tärkeä, eli nämä yhteistyökumppanuudet, sponsorit. Yritykset, niitä on monen eri alan yrityksiä, joiden kanssa me tehdään yhteistyötä. Esimerkiksi matkailualan, elämysalan, sitten on erilaisia panimoita, erilaisia rautakauppoja, kierrätyskeskuksia. Ja tietenkin muut yhdistykset ja järjestöt, esimerkiksi nuorisoalan järjestöt. Meillä on esimerkiksi Nuori Kulttuuri, Nuori Taide, meidän yhteistyökumppaneita. Tietenkin sitten toimitilat, missä me toimitaan, on tärkeä. Mutta mennään, koska aika rupeaa kohta loppumaan mun osuudelta, niin mennään vielä tähän tokaviikalle slaidille, jossa mulla on muutama käytännön esimerkki tämmöisistä projekteista, jossa tämä verkostoituminen on toteutunut erinomaisen hyvin. Eli viime kesänä meillä oli täällä Tyynellä Gallerissa Hiisi nykytaideelämys, eli taidenäyttely vanhassa Hirsitalossa, ja meillä oli tuommoinen lista yhteistyökumppaneita, josta ensimmäisenä on Runaway Plan, joka on lohjalainen pakopelifirma, eli elämys- ja matkailualan yritys. Sitten meillä oli siinä Hiisi Panimo, tarjosi yhteistyökumppanuuden myötä meille avajaisjuomia. Sitten meillä oli nuori myymässä jäätelöä, Jontun jädet. Maalit saatiin Värisilmä Nummelasta, taiteilijoille materiaaleja Tuuma kierrätyskeskukselta. Ja sitten rahoitusta saatiin useammasta eri paikasta, josta mainittakoon yksi esimerkiksi OP Uusimaa, joka rahoitti meidän 4 kesätyöntekijän palkan. Eli monenlaista kumppanuutta ja yhteistyötä tämän projektin tiimoilta. Sitten tänä syksynä meillä on projekti Naamiot, joka on sitten taas kulttuurisen nuorisotyön projekti, ja siinä meillä on 3 isoa yhteistyökumppania Tyynellä Gallerilla. Yksi niistä on Lohjan kaupungin nuorisotyö, joka on meidän pitkäaikainen yhteistyökumppani. He tarjoavat meille tilat, heidän omat nuoret, jotka on Tuuman tuolla Luovan pajan toiminnassa mukana, ja myöskin 1 työntekijän työpanoksen. Sitten meillä on Nuori Kulttuuri, jonka kautta saatiin Roots-rahoitus tälle projektille, ja he toimivat myös markkinointiyhteistyössä meidän kanssa. Ja sitten meillä on Nuori Taide, joka on valtakunnallinen nuoria taiteilijan alkuja tukeva organisaatio. He ovat meillä siellä tuotannollisena tukena, ja sitten myöhemmin, kun projekti jatkuu, niin siellä tarjoavat meille myös tiloja taidenäyttelyille, nuorten hienoille töille. Ja mainittakoon tähän lopuksi vielä Toiveiden Pyykkinnaru, joka on tähän asti meidän projektista kaikkein suurin. Se oli vuonna 2023 osana Lohjan 700 juhlavuotta, niin siinä me saatiin 1 vuoden aikana rakennettua ihan valtavan upea verkosto Lohjan sisällä, nuorisotyö, koulut, oppilaitokset, Lohjan kaupunkituki, avustuksin. Saatiin Lohjan museo, he tarjosivat meille vielä näyttelypaikan kirjastosta, ja meillä oli myöskin ihan avustusten myöntäjiä mukana siinä verkostossa, joten upeita kokemuksia ollaan saatu. Toki se vaatii työtä, mutta parhaimmillaan verkostomaisella työskentelyllä voidaan luoda upeita, vaikuttavia taide-elämyksiä ja kulttuurisen nuorisotyön projekteja. Saanko käyttää vielä 1 minuutin tähän slaidiin? Nimittäin, jos haluat lukea tästä
Kiitos. Jos haluat lukea tästä aiheesta lisää, niin käy lukemassa mun Taide ja raha-blogia. Löytyy teresekyl.com. Siellä mä oon muun muassa kirjoittanut yhden tekstin sponsoroinnista. Ja sitten mä myöskin toimin tällä hetkellä myös osa-aikaisena tuottajana Ooppera Telluksella, jossa mun vastuualueisiin kuuluu yritysyhteistyöt. Ja mä oon luonut tämmöisen kulttuurisen yhteistyökumppanuusmallin. Ja halusin olla vähän niin kuin uraa uurtamassa ja näyttämässä mallia muille yhdistyksille ja taiteille, että miten tämmöisiä yhteistyökumppanuuksia voidaan luoda yritysten kanssa. Ja tuossa on vielä noin mun Instagram-tilit, joita seuraamalla pääsee näkemään, mitä kaikkea muuta mä touhuun täällä kuvataidealalla. Mutta tässä oli kaikki, mitä mä tältä erää halusin kertoa teille. Ja mähän on mukana koko tämän webinaarin ajan. Ja lopussa mulle voi esittää myös kysymyksiä tähän esitykseen liittyen. Kiitoksia. Kiitos Terese ihan mielettömän inspiroivasta puheenvuorosta. Tuli kyllä tosi jotenkin motivoitunut olo itselläkin tuosta. Seuraavaksi pääsette sitten yhdessä porukalla pohtimaan tämän Teresen puheenvuoron pohjalta, että mitä ideoita teillä voisi olla verkostoitumiseen. Miepä täältä. Ja nyt tehtävän annon. Näkyykö kaikille? Joo. Laitetaan vielä isoksi ruutu. Noin. Eli teidät jaetaan kohta ryhmiin ja ryhmissä teidän tehtävä on tutustua ensin nopeasti toisiinne. Noin 4-6 hengen ryhmiä ovat. Ja käytä noin minuutti siihen, että kerrot vähän itsestäsi ja omista vahvuuksistasi ja omasta alastasi. Tähän esittelyyn käytetään noin 5 minuuttia siitä alusta ja sitten näihin seuraaviin vaiheisiin käytetään aikaa yhteensä 25 minuuttia. Seuraavaksi keksikää ryhmällenne nimi ja valitkaa sitten tästä listasta joku teitä kiinnostava taho, jolle sitten lähdette tekemään luovaa suunnitelmaa. Eli kysymyksenä on, mitä palveluita tai osaamista te voisitte tiiminä myydä tälle taholle. Ja nyt saa olla villi ja korkealentoisiakin ideoita saa heitellä. Valitkaa jonkunlainen rajaus, esimerkiksi vaikka näistä projektimalleista. Se voi olla yhteisötaideprojekti, työpaja, toimiston viihtyvyyden lisääminen tai työhyvinvointipäivä esimerkiksi. Pohtikaa myös näitä seuraavia kysymyksiä. Mitä tarjottavaa juuri teillä tiiminä on ja miten hyödynnätte ryhmänne vahvuuksia? Ja sen lisäksi on tärkeää aina miettiä, että mitä osaamista teidän tiimistä puuttuu, eli minkä muiden alojen tekijöitä te tarvitsisitte vielä mukaan tiimiin, että tämän idean toteutus onnistuisi. Sitäkin on hyvä pohtia, että minkälaiseen yhteistyöhön olette ylipäänsä valmiita, eli minkälaisia rajoituksia teidän omat arvot tuo näille yhteistöille. Sitten valitkaa joukostanne yksi, joka kirjoittaa muistiinpanot Padletiin, jonka linkki me tullaan jakamaan teille kaikkiin sinne ryhmiin teidän chattiin. Ja ihan lyhyesti noin 5-10 lausetta. Ja tämä Padlet on semmoinen, joka näkyy sitten kaikille näille webinaarin osallistujille. Eli ei ehkä mitään henkilökohtaisuuksia sinne, mutta on kiva sitten, että pääsette myös näkemään, mitä ideoita muilla on ollut. Ja tässä on nyt sitten vieressä se lista. Ja sitten kun olette valmiita sen Padlettinne kanssa, niin sitten on pieni tauko, 10 minuutin tauko. Ja sitten sen aikana voitte myös laittaa tuonne yhteiseen chattiin viestillä kysymyksiä, jos tulee Tereselle mieleen kysyttävää, koska sen jälkeen Terese vähän kommentoi näitä konsepteja ja sitten on kysymyksiä ja vastauksia osuus. Näin, ja tästähän voi ottaa screenshotin talteen.